kaakkoisessa Suomessa kaikkien kuntien kannattaa puhaltaa yhteen hiileen. Siitä hyötyvät nyt kaikki. Me täällä Kaakossa olemme voimakkaan rakennemuutoksen kourissa, mihin valtio on osasyyllinen. Maamme ja alueiden elinvoima ja kilpailukyky on vaakalaudalla ja se pitää palauttaa, ja siinä valtiolla on ratkaiseva rooli. Valtion on osallistuttava tilanteen ratkaisuun regulointia eli sääntelyä pienentämällä ja vähentämällä, lakimuutoksia tekemällä ja jopa rahoittamalla esimerkiksi äkillisen rakennemuutoksen tuella alueidemme toimintaa.